Tämä traktoriralli tapahtuu Bermudalla. Täällä on Jarkko ja Peten traktoriralli. Se kun pyörä antanut tuolle ukkelille läpyn traktorilla voittaa. Kilpailu alkaa nyt. Hei Pete, mulla on parempi ääni. Hyvin tiukalta näyttää. Kisa jatkuu jäätävän lumisella alueella. Täällä pitää mennä tosi hiljaa. No eipäs pidä. Oho, pitää näköjään. Kisa näyttää edelleen tosi tiukalta. Nyt on kaupunkikaos. Äkkiä mennään täältä näin. Ajetaan puskeja taloja yli näköjään, mutta ei se vissiin Peteä Jarkkoa paljon. Jättikokoiset traktorit täällä kaupungissa. Jättikokoiset traktorit. Sitten lähtee jotenkin tuonne kiertämään, mutta nyt on kyllä sotkeutunut renkaat jotenkin vakavasti. Ja sieltä nyt saa Jarkko oikein kunnon etumatka, mutta eipäs saakaan. Sieltä lähtee Pete. Pete johtaa. Nyt on Pete. Sitten Jarkko tulee sieltä. Ja Pete. Kumpi se on? Jarkko vai Pete? Jarkko on voittanut. Näytäpäs Jarkkoa tänne päin. Jarkko. Jarkkohan on tipahtanut ihan penkiltä. Se oli vissiin niin heponaadilla lyötynyt, kun se voitti. Tuletko sieltä sitten pois? Joo, kyllä minä tulen. Joo. Mitäs minä oikein voitankaan täältä? Kuule, me ei oikein tiedetä vielä, mutta nyt ei sitten. ole vielä palkintoja keksitty. No miksei? Vähän pakaran napsautusta. Sitäkö me kaivattiin? Oliko se palkinto vai? No, en mä tiedä. No. Jos se voitti vanhan käyttämättömän S-arvon. No niin, kyllä se voisi olla aika niin, mutta moikka kaikille rakkaille katsojille. Hei!